Ootteko te valmiita? Ja te olitte täällä ihan kahdestaan. Meillä on Elvis Presley Fan Club. Ei kun Elton John. Meillä on Fight Club. Jeesus, perse. Se on aina tässä. Nyt se ei ole sit, se on viety. Mulla ja Iirolla on toi eka kerta. Ja sä teet siitä videon? Joo, joo. Mikä tää on? Tää on mun kasvimateemainen naamiasasvoja. Mitä? Mä olen nyt kohtalaisen kauan kuunnellut teidän jokaisen tarinoita, että missä se patsas on. Täällä on tullut pyryltä joku video. Me ollaan kaikki kusessa, joka ikinen